Joo, tässä taas. Aika tuore uutinen tässä ihan äsken huomasin. Oli tarkoitus tehdä jotain muuta, mutta tämä herätti huomiota. Kokoomusnuorin puheenjohtaja Aatu Puisto tuota Vaasasta sanoi, että yksityishenkilöiden tulisi saada kantaa asetta yleisillä ja julkisilla paikoilla. Ja aseen kantaminen ei edellyttäisi sen suurempia lupia. Ainakin tällaiset twiittasi tässä ihan äskettäin. Sinänsä katsotaan nyt, että minkälainen tämä seuraukset tässä on. Mä katsoin, että hän tässä tapauksessa hän testaa hieman maastoa, miten kansa ottaa tämän ehdotuksen vastaan. Sinänsä tähän on ihan mielenkiintoinen tämä, no, perinteinen amerikkalaismallinen tilanne. Tosin Suomessahan on paljon metsästysaseita, ei sen puoleen sinänsä. Ja onhan tässä tietynlainen näkemys sinänsä, että kun... Jos kaikilla olisi aseet, haittavaikutukset olisivat se, että ruvettaisiin yhtä hyvin ammuskelemaan, mikä ei ole toivottua, mutta tietenkin kaikilla on aseet, niin se vähän rajoittaa tietyllä tavalla. Tässä on tietysti melkoisin huviksi kommenttiosasto, aika kauhistuneita osa sinänsä, mutta, mutta on tämä minusta ihan mielenkiintoinen sinänsä, koska tämä yleinen aseenkanto toisi lisäturvaa muuttuneessa turvallisuusympäristössä. Onhan sinänsä se totta, jos kansalaisilla on hemmetisti tuliaseita, niin jokainen ulkopuolinen hyökkäjä joutuu vähän miettimään sitä. Mä tein jutun siitä, miten Ukrainassa tämä muutamia päiviä ennen sitä invaasiota laitettiin läpi, vaikka just samoihin aikoihin, mä en ihan tarkkaan muista. Eli kansalaisille tulisi aseenkanto lupa sinänsä siinä vaiheessa. Niin siinä vaiheessa rupeaa hyökkäävä armeijakin vähän pohtimaan. Tietenkin tämä raaistaa tilanne, että jos mummo vetääkin koltin sieltä ja pistää oikoiseksi sen sotilaan sinänsä. Mutta jos pääsee tarpeeksi lähelle ja osuu kypärän tai luotiliivien ohi sinänsä. Mutta tietysti se aikamoisen brutaaliksi tämä homma muuttuu siinä vaiheessa, kun kaikki ammuskellaan. Mutta tämä aika... merkittävä sinänsä, koska Suomi on menossa kai NATOa ja Venäjä uhka on nyt todellinen, että nyt tarvii ottaa sitten tällainen loikka. Ja sitten ollaankin siinä NATOssa ja kaikki ne hyvä, paha ja ruma seuraa sitä. Eli tässä on kyllä ihan mielenkiintoinen tilanne. Ja Ruotsissa tähän ehdotusta on tehty, että jengiväkivallan takia ollaan ehdotettu, että jo, että tämä väkivalta on niin paha, että jokaisella olisi ase tässä vaiheessa. Ja täytyy muistaa, yleensähän ne laittomat aseet on, jotka aiheuttaa ongelmia. Varsinkin 3D-tulostus on jo tulossa sinänsä. Niitä alkaa esiintyä yhä enemmän. Että ei tässä nyt mitään sillä tavalla uutta ole. Mutta uutta on se, että taas laillisesti saisi sen kansalaiset sen aseen. Se, että paljon nämä luvat maksaa, niiden ylläpito ja muita vastaavaa. Kyllä se valtio siitä tuloja varmaan keksii. Ja onhan tämä tietyllä tavalla... Jos niin, onko kaikilla aseita, että mitä siitä seuraa, osaan pelkää oikeasti, että onhan siinä varmasti totta, että ihmiset rupeaa ammuskelemaan toisia. Niin. Mutta kuinka monta kertaa ihminen voi ammuskella toisia ennen kuin joku on sitten oikeasti kuollut? No siinä vaiheessa ei enää ammu ketään. Eli tässä tulee, kun tämä niin kuin jotkut puhuu, luonnollinen poistuma niiden ihmisten keskuudessa. Aika karua sinänsä, mutta totta. Mutta tämä on mielenkiintoinen avaus. Ainakin joku nyt teki sen sinänsä. Rehellisesti sanottuna, mä kyllä odotin, että se jossain vaiheessa tulee. Ruotsissahan se on oikeasti tullut jo, kun se jengiväkivalta on niin paha ja poliisit ei pysty toimimaan, kansalaisia pelottaa. Että tällainen ehdotus voi saada jo kaikua sinänsä. Ja sinänsä sanoisin, että no, ainakin se toisi julkisuuteen. Katsotaan, että laittaako joku sen kansalaisaloitteeseenkin, että mitä ihmiset tuumisi tästä asiasta. Tai meneekö se eduskunta, jos tarpeeksi edustajia kiinnostuu. Se voihan ne tuoda sen siihen. Ja varmasti tulee mielipiteitä puolta ja vastaan ja kaikkia muuta. Itse asiassa mä toivoisin, että tämä keskustelu alkaisi Suomessa. Koska, no, kansalaisille vapaa aseenkanto-oikeus, niin, no, olisi se ainakin jotain. Ja varmasti venäläisille, ainakin hyökkäävälle armeijalle, jotain pohdittavaa. Niin, me mennään kaupunkiin, yritetään vallata se ja kaikilla voi olla aseita. No, siinä vaiheessa ne rupeaa ampumaan siviileitäkin sinänsä, mutta siviiletkin voi ampua takaisin sinänsä tässä vaiheessa. Että ainakin se jotain sitä seuraa, ainakin brutaaliutta tässä vaiheessa. Mutta tämä on keskustelu, jota varmasti käydään enemmänkin. Minä itse asiassa tässä vaiheessa annan ihan pisteet, että hei, hän toi sen julkisuuteen. Ja hyvä, että tästä asiasta keskustellaan. Hyvässä, pahassa ja rumassa. Katsotaan, mitä tapahtuu. Tässä kaikki. Jatko.